Joo, eli nyt ollaan ulkona. Tässä on tällainen hieno terassi. Pöytä, 2 kynttilää, jotain. Tässä on tällaista, tuolla on kivikasa, puukasa, tuolla on meri ja tuolla on puuoksa, jota me tullaan vielä näyttämään, ja saunamökkiä. Ja tuolla on tällainen puulinna, joten sitä me näytetään seuraavaksi. Muuten mun keihästys tällainen juttu. Tossa on tällainen hieno terävä osakin. Niin. Ja sit mennään tonne. Tässä on tällainen puulinna, jota me näytetään vielä tänään lisääkin. Ehkä tänään ja ehkä joskus toistekin. Se on näyttää. Tässä on ulkovessa. Tuolla on se vessanpönttö, joka haisee yöllä. Joo, eli tossa on meri. Ja toi laituri tuolla. Siellä me yleensä mennään uimaan ja ongitaan ja tuolla on toi vene ja tossa tämä on nukkumispaikka. Tämä on sauna, jossa me myös käydään. Joo, eli tässä on tällainen risukasa, jota ollaan tehty 2 päivää. Puu tossa. Joo, eli tässä on sitten joo, eli sitten pikkuväli vähän härnää tossa ja niin tässä kerran Jenni ja sen poikaystävän Vade nukkusi.